Joo, tervehdys täällä kaikille taas. Täällä näin Hege Sippus, Arto ja Matti. Me tutustutaan nyt tähän Arton aurinkovoimalaan, eli paneelivoimalaan ja Eurajoella. Ja Arto saa jatkaa tästä. Näin, ole hyvä, Arto. Joo, mennään katsomaan ihan yleisilmettä sitä, että näette vähän kuin massiivisesta systeemistä on kyse. Joo. Tämä on tosiaankin niin... Tämä on rakennettu, tässä on kristillinen opisto ja sitten tämä yhteiskoulu Eurajoen. Ja sen kanssa meillä on niin sopimus. Me pistetään heidän katolle ja myyrään kaikki se tässä. Joo, sori. Nyt se ei mennyt kato lukkoon. Nyt se menee, joo. Okay. Joo, eli meillä on se systeemi, että tämä koulun käyttämä sähkö, hänen juuri selisi, että tämä koulun käyttämä sähkö on, se on 60 kilowatista 120 kilowattia. Ja meillä on se tarkoitus, että meillä on 63 kilowattia aurinkopaneeli, mikä esimerkiksi tämmöisellä ilmalla voi sanoa, että tämä koulu on käytännössä täysin energiaomavarainen. Ja sielläkin voisi näyttää, siinä on niin hyvä esimerkki, että jopa räystäskoulut on pistetty sähkölämmityksellä, että kyllä sitä sähköä kuuluu aika oudossakin paikoissa. Joo, mä näytän sitä. Että näkyy niin kuin... Siellä on sähköjohdot tuolla rännissä. Joo. Okay. Eli joka paikassa niin kuin tavallaan käytetään sitä sähköä, kun sitä moni kysynyt, että missä sitä niin kuin kulutetaan. Tuossa on, me ollaan nyt täällä niin kuin ruokalan päässä, eli tämä on näitä yksi näistä 325 kilowattia, niin siinä on esimerkiksi tämä laatikko heti meidän, mutta mennään katsomaan se yleiskuva. Täällä on joo. Yksi niistä, toinen niistä huoltorakennuksista. Tässä sä näen nyt sitten ensimmäiseksi, mikä tämä paikan nimi on ihan virallisesti. Jotta... Joo, mä näytän sitä kohta. Sitä. Joo, eli tämä on tosiaankin, ja mä otetaan nyt, kun koululaiset ei ole pihalla, niin otetaan tämä ensimmäiseksi tämä yleisnäkemys tästä, että näette vähän se laajuutta. Joo, mä näytän tuohon. Siinä lukee Eurajoen yhteiskoulu ja lukio. Tämä on niin kuin paikkakunnan suurina. Tämä kuuluu tosiaan tähän kunnan hinkuprojektiyhteyteen. Ja. Nyt sä näin jo, tuolla on yksi. Meillä on sillä, että nämä kulmittaisiin nämä paneelit. Tässä on niin 240 paneelit. Joo, tuossa sä näet se yleisvaikutus. Tuossa yksi kolmasosa niistä paneelista näkyy tuossa. Joo. Ja huomaat, että tämä on niin hyvin korkealta katolta otetaan. Sitten on suurin on tämä ruokalajärjestelmä. Huomaatte, se on erilainen. Tämä on, siis tämä on niin tämmöinen hammasportautettu. Tässä on sitten taas tasopinta, tämä ruokalasysteemi. Siinä näkyykin noita paneeleita aika hyvin. Joo, ja jonkin verran tässä on tuo noin, niin hiukan jouduttu, kun tämä kattorakenne on näin monimutkainen, että huomaat, että se on tätä katkottu sillä, että ne ei mahdollisimman vähän jäävä varjoho. Tuolla sitten näkyy vielä tuolla takana, tuonne aurinkopäin, niin siellä on vielä kolmas paneelirivistö tuolla. Joo. Näkee mä kävelen sinne päin joo. Näiden kanssani. Tää nyt on hiukan kaukaa, mutta tuolla näkyy, varmaankin nuo paneelit vähän näkyy tuolla katolla, niin täällä on tätä aurinkovoimalaa Arton. Ja oliko se sun veljen kanssa, joo, kun tää on rakennettu? Joo, Pasi ja Arto Lauri. Joo. Voimalaitos tässä on kyse. Me ollaan tosiaan, ja tämä on nyt sitten, ei ole vuottakaan toiminut tämä laitos vielä. Joo, että se on niinkin uusi. Se on niinkin uusi ja sen takia tämä onkin. Ja tämä on tosiaan, niin, se oli kuukauden homma, kun mä oikeastaan melkein. Eli se oli se ensimmäinen viikko, niin siinä oli muita mukana. Se mekaninnan asennus tilattiin ulkopuoliselta. Ja mä olin sitten tosiaan näitä sähköjä asentamassa muun kuukauden verran siinä aika. Joo. Että tämä on, ja nyt me yritetään sitten mennä tuonne ruokalakatolle. Joo. Oppilaita tulemaan. Niin joo. Hiukan siinä on niin kuin näette, niin siinä hiukan linnunpaskaa on tuossa, että täällä on jonkin verran näitä naakkoja ja muita tämmöisiä, että se on ehkä yksi semmoinen. Mutta ne on aina, kun sataa, kun lasipinnasta, niin kyllä ne sieltä alas tulee materiaalit. Että joo. Tässä ei ole kovinkaan raskasta liikennettä, tässä ei ole pölyongelmia, eikä tässä ole mitään semmoista teollisuusongelmia. Kun sä katselet tätä yleisimmettä, niin tämä on hyvin avara paikka.
tuo sä näin lintuja, kato, näitä on aika paljon täällä. Täällä on tämmönen aakkoyhdyskunta liikuskelee. Ja tuollakin näin, kato, mastonkin, tuollakin on niitä mustia lintuja näitä. Tää on niinkun, eli ne on tuon metän takana, tuolla on semmonen vanha lehtoalue, missä liikuskelee. Koululaiset tunteja tietää jo aika hyvin. Tämä on tosiaankin yhdistetty oppiaine. Se koululaiset saa suoraan reaaliaikaista tietoa koko ajan tästä, mitä se tuotti. Esimerkiksi tälläkin hetkellä aurinko on lakikorkeudessa, niin tämä tuottaa semmoinen yli 400 kilowattituntia päivässä. Tämä volume. Se on aina se paneeli, niin se on 260. Yes. Joo, koululaiset tuntee meikäläisen aika hyvin. Niin, joo. YouTubesta tuttu Arto Lauri, että niin kuin kuulitte. Joo, voi varmaankin. Ja se on hienoa, että koululaiset ottaa tämä niin kuin omaksensa tämä homma. Ja sitä varten tämä on pistettykin, että tuo noin, niin saadaan näitä juttuja niin kuin julkisuuteen. Ja sitten just nimenomaan opetetaan, että mikä tyyli tuottaa energia on paras. Että tämä on, sanotaan, tämä onnistuu kaikilta, tämä toimii, tämä on ongelmaton, tämä on halpa. Periaatteessa lasketaan sillä, että 10 vuodessa tienaa hintansa takaisin ja seuraavat 30 vuotta tuottaa sitä, voi sanoa, ilmastosähköä. Ja sitten just, että tämä on täysin huoltovapaa, niin kuin huomaat, että täällä ei tarvita henkilökuntaa, ei täällä ole jäteongelmaa, ei polttoainetta tarvitse ostaa. Tämä on ihan uskomattoman kätevä. Periaatteessa se kuukauden työpanos ja sen jälkeen ne toimii siellä se 40 vuotta. Ainut, että sulla on tehty kiusaaja pallo. Joo, siellä on heitetty pallo tonne. Kuulemma tehty Artolle kiusaa. Kyllä nämä on otettu kauhean myönteisesti vasta nämä hommat. Ja tämä on juuri nimenomaan se, että tätä viikolla koululaiset vie tätä tietoa eteenpäin ja tuo noin, niin kertovat tätä, että miksi meidänkin talon katolle pistetään tätä systeemiä. Meidän talon katolle saisi laittaa kanssa. Ja nyt hyvä, me yritetään hyvä paneeli meni sinne. Eli tosta kun päästäisiin ylös, jos mä menen ihan ensin. Joo, mene se on ensin. Jos sä putoot, niin me ei tullut. Niin. Tää on se hiukan niin, helpompi. Mä lyhennän vähän näitä tässä. Ei se, niin no. No, mä joudun sitten tietysti. No niin, me pyritään menee tonne katolle. Joo, mä lyhennän pikkusen näitä jalkoja, niin sinne parempi mennä. Joo, mä annan tän ihan kohta sinne. Joo. Ja tästä voi sanoa melkein, että mä en nyt täällä ole oikeassa 9 kuukautta. Mä kävelen tänne näin. Saatko sä tämän? Sun pitäisi saada tästä kiinni. Siitä. Oho. Arto. Joo. Se on tämmönen tasainen, että saa hommia hoida. Älä kyllä sä näe, kato tämä kattokourusysteemi, kato, tiedätkö? Joo. Että tää on, ja sitten ne vuota kaikki ylitti ja pisteet, kyllä se niinku... Nyt se vuotaa tähän katolle ja tosta alas. Niin, ei se mitään. Ei se mitään sinänsä mitään. Kato, ei tämmösiä. Kyllä ne aijää vähän. Täällä on ihan, kato, näet tämä kaapeli. Täällä on koko ajan tämä kourun pohjalla. Näette, tuohon mutkahan tulee se kaapeli. Joo, no niin. Lämpökaapeli. No niin, me mennään nyt tänne. Varokaa, niin monta kenkät teillä on? No mulla on ainakin aika hyvät. Ainakin pitäisi olla. Valkonpää, kun astuu, niin se on paras. Aha. Mulla on kyllä aika hyvä. Täällä on vähän jännää. Tää on vähän jännää ja varo sitä. Ja astu mieluummin palkon päälle, palko kestää paremmin. Tämä. Niin, just nimenomaan. Ihan päälle vaan härskistä. Joo.
Joo. Elikkä tässä pystyisin nyt sitä... Joo. Mä otan tästä vähän kiinni ja yritän... Niin, elikkä nyt yritä kuvata sitä teknistä laitetta. Elikkä tää on SMA, tässä näin hiukan tyyppiä. Joo. Näitä ei ole nimittäin lainkaan kuvattu, niin tämä olisi musta vähän uniikki. Päästätkö sä muut lähelle sitä? Joo. Joo. Elikkä tossa sä näet, tää on 25 voltia ja tää on saksalainen järjestelmä, siis 25 kilowattin järjestelmä. Ja tää on semmonen 50, no on liukka, astu palkoitten päälle, niin menee kestää parhaiten. Ja niin kuin näin, niin tää on tehty. Ja tää yksi laatikko edustaa 1/3 se voimalan tehoa. Ja tää tulee sit jäähdytyssähköt ja niin kuin näet, täällä on maarotukset ja... Ja näin järeä kaapeli kuitenkin, ettei se mikään, kun aina puhutaan mopo-systeemistä, niin tää vaatii kunnollisen oikein. Joo. Se on ihmeellinen, palkon päällä vaan, palkon päällä vaan. Sulla ei näkään kestä senkään vettä kenkään. Ei. Sulla on kengät liukkuu. Joo, ei se, ei kannat paljon sit. Ei sit paljon kannat, mut sen verran hiukan... Sit sä voi hiukan kuvata tonne päin, joo, kun mä, sä onnistu. Mä tulen siinä, mä otan tämän. Joo, tämä että saa nyt sit... Kuis se tuohon noin. Odotas nyt. Sua ei turha päin. Sä voit mennä ihan istumaan. Päästetään. Kyllä nää vähän liukkuu. Ja mä yritän näyttää tätä tänne. Joo. Täällä vähän liukkuu jo. Joo, mä pidän tuolla. Joo, kiitos. Ja kuvaa siitä ihan vaan. Ja sit sinne tosiaan sinne vasemmalla asti, niin siellä luletui niitä. Hiukan näin sitä. Ja sit sä voi näyttää niitä, kato sit mutkia. Se on tommottessa alumiiniputkessa koko nää sähkökaapeloinnit. Ja joo, toi alumiiniputki näkyy hyvin tohon kyllä. Siinä on 2,5 kilometriä sitä kaapelia. Mä olen asentanut noihin putkiin joka puolella. Sitä 2,5 kilometriä, joo. Joo. Sä ymmärrät, selvä. Joo, mä tuun alaspäin nyt varovasti. Mä oon kiinni tässä. Kyllä tää vähän liukkuu. Tää on ihan, sen takia tänne ei kannata. Joo. Tääkin on vielä se helpompi. Katso. Joo. Niin, me okei, joo. Joo, se voi olla, että mä tulen. Tää on sen verran siitä pörrä. No, että mihinköhän Hege seuraavaksi joutuu. Nyt mä joudun kyllä tosi jännään paikkaan. Mä tuun vähän Peffamäkeen alas, koska mulla on tämä näin, niin ei oo hyvä kaatua tän kanssa. Joo, ei kengät pidä tässä. Kyllä näin on. Tässä on semmoista pölyä tässä päällä. Se on siitä pölyä tulee ja sit se on muuttuu ihan totteeksi liukkaamista. Joo, niin tota. Ja sit se on villiä, kun tää mä olin vähän erehdyn tulemaan tänne joskus, kun oli nuoskalunta tuossa noin. Kyllä muutama senttiä. En oo sen jälkeen tullut. Joo. Tää on. Voi sitä tulla, mutta voi tulla alas. Mut se oli hyvä, että tuli vähän kuvattua tästä ja niin, että tää tila on oikein hukkaustakaan aikaisemmin kuvata. No joo, ainakin vähän sen. Ota joo, siitä korokkeesta sä saat varmaan kiinnittää varovasti. Se näkee tässä on pistetty tosiaan, niin tää on tasolla tää ja siellä on tosiaan hammastus. Siinä on kahdenlaista tekniikka, mitä käytetään, niin on oma eru ja haita. Tässä on lähinnä se, että tämä lämpökuorma kun ratkaisee, eli kun se lämpiä se systeemi, niin tehot laskee. Joo. Ja sitten taas tuo hammastus tuulettaa, mutta tämä taso, niin niillä on vähän erilaisia tuotteita. Tässä on se etu tässä tasohommassa, että tässä ei sulla mahdollistu lainkaan varjoja. Eli vaikka kulma olisi mikä tahansa, kato kun aurinkokulma muuttuu, niin siinä on erilaisia semmoisia teknisiä ongelmia. Joo, okei. Okay. Joo, kuka pystyy ottamaan tämän? Joo, odota. Mä annan tän sulle ihan just. Tän sä saat näistä hyvin kiinni. Se ei hirveästi paina. Ei niin. Onks tää kuvaus päällä? Kuvaako se vielä? Näköjään. Joo, no ei se välttä. Tää on niin sanottu ruokalajärjestelmä. Me mennään siinä alakertaisen seuraavaksi. Ja tota saa sieltä vielä striimiä lähelle. Niin alakerta. Tonne. Tuskulmaton. Joo, siellä käydään vaan ylittää. Mulla on videointi päällä sama, että joo. Saadaan kyllä. No, näkyykö kuva? Oli kyllä kuunneltavaa on täällä. No niin. On tää Arton oma. On tää Arton oma.
Joo. Muutamia tämmösiä tekstiä. Joo, ja niin oli, joo. Joo, ja sit kato, kun Aisi tää sanoo, että ei Arto päästetä tänne, että tää ei ole Arto omistama, niin mulla on tosiaan oma avain sinne, eli mä näytän ne sit senkin kohdalla. Joku voi väittää, että se on kotona tehty avain. Joo. No, että tää todellakin on mun oma systeemi, että... Joo. Joo, me mennään nyt paikkaan, jossa voi nettiyhteys pätkiä, mutta mulla menee kyllä videolle tää samalla, että aha, no se on mä saan tän. Tää ehkä vielä näkyy, tää ei oo niin paha paikka. No niin, katsotaan kuinka käy. Onko sulla tulee ilmoitus siihen, jos heti kun se katkee yhteyden? Joo, kyllä se tulee aika pian sitten. Vielä näkyy. Siellä on ilmastointikämppiä ja muita. Tää on itse tehty pääsyöttösysteemi. Tää on yksi, näitä on kolme kappaletta tavallaan näitä systeemiä, joo, mitä täällä on. Ja... Arto pois edestä, että nähdään kaappi. Joo. Siellä tulee tällä hetkellä joku semmonen 16-17 kilowattia tässä laatikossa. Joo. Että tuo, mut se, tämäkin on ollut semmoinen, että mä olen itse tehnyt tämän käytännössä ihan alusta loppuun asti tämänkin sähköjärjestelmän. Tämä on vielä suhteellisen yksinkertainen. Niin. Mutta katsotaan tätä sähkökaapelin järeyttä, että kun aina puhuta sitä tippa- ja tusinatuotantoa, niin kyllä se on ihan kunnolliset lähdöt. Ja tää on sitten, kato, sitten se on semmoinen, minkä haluan korostaa, kato, aurinkopaneeli on siitä outo peli, että siitä ei saa sähköä pois. Ja tässäkin järjestelmässä on 550 volttia tasasähkö, kun se syöttää koko ajan. Ja nyt on kato, näissä sähkökytkimissäkin täytyy olla tämä takateho ilmoitettu. Ja tämä on yksi se, mikä tekee tämä poikkeukselliseksi. Eli se saa missään tilanteessa sähköä poikki sieltä. Sieltä tulee molemmista suunnista, verkon päästä ja sitten paneelista. Ja mäkin, kato, kun tuolla olen, ja silloin sinä vaiheessa, kun alkoi vettä tulemaan, kato, ja sieltä pistää niitä sähkökabeleja, siis saa olla ihmeessä. Yleismies Jantunen paras pitää läpi kiirtinä. Ja sä ymmärrät, että 550 voltia, niin se ei ole enää ihan tosina sähkö, kun tämä tepselisähkö on vain 240. Joo, pikkusen tärähtää tuo käsikko. Siinä on, ja kyllä se on tosiaan. Ja tämä on, sit se on semmoinen vielä, kato, kun tuot tehdä sähkölinjaa töitä, niin se takatehosuoja täytyy olla suojattu, että silloin, kato, kun vedetään verkkoa alas, niin tämä tulee mukana. Se on yksi niin tärkeimpiä näistä vaatimuksista. Ja sitten saa se harmitilanne, kato, kun tulee kriisitilanne, niin sen takasyöttökato, eli se on saa koulua toimimaan saarekkeella, ihan oiva. Ja se on kierrä lainsäädäntöpykälä, nimittäin lainsäädäntöpykälä sanoo, että ei saa, että sieltä ei tule niin saarekkeella esto. Eikä sä no niin, siinäpä se. Siinä taitaa olla kuin huijaushomma siinä. No, nyt ruvetaan puhumaan asiaa ytimestä. Nämä rakennetaan, kato, sitä varten, että onhan se kamala tilanne, kun valtio vielä, niin sanottu monopoli vielä, kato, syötän pois ja muutama paikka pystyisi pyörimään, laitamme omat kännykät ja valot ja muut pyörimään, kato, tällä näin. Niin sitten semmoista ei saa tehdä. Semmoista ei saa tehdä, kato. Eikä se, sä ymmärrät tänne koulukin, kato, kun se pistetään kriisikäyttöön, kato, ihmiset kävisivät lataamassa kännyköitä ja akkujansa ja autona. Keittelemässä soppaa täällä, kato, niin se on nestetty. Että ei saakka ihan ilman pistää omahan käyttöön. Sen voi kyllä ohittaa välittämättä pykälistä kriisitilanteessa. Joo, kato, näin se onkin, kun nämä on tietokoneistettu nämä systeemit. Siinä ollaankin ihmisessä. Joo, nörtti pitää palkata tuolta kolmalle puolelle, niin se osaa. Joo. Se on kyllä tosi outo kuvio. Sehän oli uutta tietoa, tuommoista minä olisi voinut. Aivan, joo. Ei minäkään. Niin. Ei siinä ole mitään järkeä. Ei se suoranaisesti olekaan. Niin. Monopoli pitää huolta siitä, että monopoli sanoo, että nyt on kaikilta sähköt pois, niin siellä on oltava. Joo. Äärettömän mustasukkaisia siitä systeemistä. Tämä on ihan ilmastointihuolteen ja muuta tehty tämä järjestelmä. Tässä nähdään sähkökin systeemistä, kun sitä, että mitä tämä kuuluu. Täällä on hemmoisen määrä ilmastointia ja pumppua ja kiertoa, vesikiertojärjestelmä, kaikki. Nämä toimii kesätalvekato koko ajan. Joo. Näetkö sä lainkaan, onko siellä mitään kysymyksiä? No tässä just ei näy, mun pitäisi katsoa se tästä se kysymys. Joo,
Katsokaa, Arton kuva on tänne liitetty ja hän on saanut patsaan. No niin, siinä on. Kivipatsa on. Se on lyöty oikein kiveen kasvot. Kyllä, kiveen on hakattu. Joo. Täällä näkyykin koko ajan sittenkin. Hyvän paikan olet rakentanut. Tää on, ja se on juuri nimenomaan sit hiekatapa tasoissa, että se opetetaan tuleville ihmisille, siis tulevaisuuden aikuisille opetetaan tämä systeemi, että sitä on vähän muutakin. Voisitko sä pitää tätä vähän aikaa, niin kohdista tämä kuva häneen ja mä katon täältä niitä, jos täällä on jotakin. Joo, kysy vain. Täälläkin on ollut näitä tekstejä. Mä näen ne kyllä ilman lasejakin. Mä oon niin nuori niin, poika. Mutta ne on tullut uutta ja ne on vaan vähän aikaa siinä. Ihan kiva, että Hege kuvaa muutakin kuin miakkareita. Joo niin, näkyy. Vaan Hegelläkin vähän uudempaa kuvia. On ilman muuta, että on oikein kiva. Kyllä mä tykkään kuvata muuta, kaikkea kulttuuria. Niin Nyt se yhdistää uudelleen. Nyt takaisin. Kuule, tässä tapahtuu yllättäviä. Mä en tiedä miksi, mutta se yhdistyi kyllä onneksi. Pakko saada katsoa, sanoo yksi. Joo, eikö se ole kunnossa nyt se? Onko kuva siellä? On kuva tuolla. Hyvä idea. Kuinka monta kattoja olisi? Joo, tämä on huippujuttu, että saadaan. Luki tuossa, mutta se häipyi jo. Joo. Mä yritän katsoa. Tässä on... Katsojat ainakin tykkää tästä tiedosta, mitä ne ei ole varmaan koskaan tämmöistä nähneet. Joo, tästä ei ole itse asiassa se yhtä ainoa lehtitoimittaja, joka on uskaltanut. Nyt tulee kyllä. Joo, tuutin täydeltä. Nyt se lähti jotenkin menemään. Että mä en pääse näkemään tätä, miten tässä. Ja se oli huippu, että te uskalsit tuonne katolle, että se oli semmoista ihan unikkoa. Me ollaan pelottomia sissejä Hegen kanssa. Me kiivetään vaikka savupiipun päälle, ei ole mitään. Hyvä idea. Joo, tää on huippu juttu, että saadaan tämäkin kaiken kansan näkyville. Hyvä Arto. Joo, se oli ihan oikein hyvä. Nyt vasta mä sain ne tähän näkyviin. Kiva kun luit, ei mitään. Mä voin täältä lueskella. Joo, ja se on just nimenomaan se esimerkki, kun Aisita sanoi, että kyllä sitä vaatimuksia ja puheita pidetään, mutta se, kun tahtis käsillä ja ikään kuin kukkarolla tehdä jotakin, niin täytyy muistaa, että me ollaan ostettu tämä laitos ja tämä on tosiaan meidän omistuksessakin tällä hetkellä. Tämä on sekä omilla käsillä tehty että omilla rahoilla maksettu tämä systeemi. Upeasti sanottu, joo. Joku muukin voisi tulla sanoa samaa, jos vaan on tehnyt. Niin, aivan. Niin, joo, aivan. Ja politiikosta yksikään ei ole osallistunut tällaiseen työhön. Ei, kyllä ne joo. Suutaan soittaa siellä Arkadianmäellä, mutta eipä ole miehistä laittamaan voimalaa ensimmäistäkään edes kouluun kunnan käyttöön. Joo, ja ajattelen, että mulla on 3 vesiturbiinia ja 3 aurinkopaneeliyksikköä. Joo, kohta me nähdään turbiinit ja Hege lupas mennä turbiinin läpikin vielä katsomaan, kuinka vesi kulkee. Joo, ilman muuta. Mä menen vaikka minkä silppurin läpi. Ja ajatakaa sitä systeemiä, että tosiaan te olette käytännössä ensimmäinen Ollin jälkeen, niin ensimmäinen semmoinen isompi porukka, joka tulee kuvaamaan sitä. Eli me ollaan koko ajan tietosaannossa tässä systeemissä. Eli tämäkin vielä. Arto on Atomin keisari. Tässä oli Yleisradion autokin, kävi tässä pihalla ja kun kuulivat tämä Arto Laurin projekti, niin pst, ja ulos. Lähti karkuun. Kyllä. Länsi-Suomet ja kaikki Satakunnan kanssa vaikenee kuin plankko. Ei mitään. Ja vaikka tämä on kaiken kukkuoreksi, tämä on kunnan suurin kone. Siis niin kuin kunnan suurin aurinkovoimalaitos. Ja vuore ollut jo, niin ei ole kato vuore. Eihän sitä kannata kirjoittaa mitään. Ai. Tiedätkö se kunnolla syytä tähän sun sinun? Kateus. Ei, se antaa vaan, katso, se on niin paljon, se on juuri nimenomaan, että kun tämmöisiä esimerkkejä annetaan katoa ihmisille, niin näitä seuraajia tulee. Hyvä esimerkki on, siis Rauman kaupunki energialaitoksen katolla oli muutama paneeli, ja kun ihmiset innostuivat liian paljon, niin ne purrettiin pois. Tuli käsky ylempään katoa, että ei saa antaa ihmisille ideoita eikä oivalluksia, että näinkin se homma. Se on vaarallista, jos tekee itse omaa sähköä. Kyllä. Niin, ne haluaa sitä. Täydyttää sitä monopolia aineisesti. No, siirtomaksua menee varmaan politiikkojen taskuihin, osa se hinta on niin huima, että ihan varmaan on pakko mennä. Ja tässä aurinkopaneelissa on suunnattoman iso riansa kaverille siitä, kun tästä ei mene siirtomaksua. Eli tämä tavallaan pystytään huolettamaan tässä.
Eli tämä on vielä vesivoimakin niin kuin ovelampi systeemi siinä mielessä, että tästä ei pääse enää edes monopolit rokottamaan sitä siirtomaksua. Sitä ne ei halua, kun ne pääsee vetämään välistä siitä. Ja niin kuin mä sanoisin, niin tämä tuottaa kertaluokkia arvokkaampaa sähköä meillekin kuin se vesivoima. Eli juuri se, pelkästään se, siinä on siirtomaksu, siinä on verot, kato, siinä on kaikki nämä, mitä siihen kuuluu. Se kertautuu, kato, se vie se liityntämaksu ja kaikki. Niin. Se on ihan siis, se on viitta vaille, että ylipäätänsä saatiin tällä tehty, että edes tästä ei mene. Et niin, meillä on esimerkkejä semmoisiakin, kun vesivoimallakin pistettiin vaikka samalla tontilla vesiturbiini, jos olisi mennyt meidän kaapeleissa muutama kymmenen metriä, niin siitäkin vaadittiin monopolille siirtomaksu jo. Totta kai. Joo. Ilman muuta. Et se on suorastaan ihme, että niin tästä aurinkopaneelista ei sentään vaadittu siirtomaksua. Eilen tuli siirtolasku 120 euroa, verot oli 60 euroa siitä. Hei, kaksi erilaista veroa. Joo. Ja se, itse se... sähköyhtiö, minkä saa siitä, niin oli 30. Tämä on tämä juttu. 120 jää 30, sen lasku voidaan katsoa meillä, jos joku on ollut. Pelkkiä verojahan ne on. Niin. Ja katso, kun aina puhutaan, että kilpailutaan sähkö ja kilpailutaan sähkö, mutta siirtomaksun kilpailuttamista ei ole ikinä eduskunnassa vaatinut kukaan. Ei edes vihreät. Vaatihan ne, että se myydään ensin ulkomaalaisille. Niin. Sitä niin, ne osas vaatii tehdä, kyllä. Joo. Niin. Katainenhan sen taisi tehdä sen. Joo. Sitä, joo. Vai oliko se Urpilainen? Ei, siitä puhuta mitään. Ja se on mielenkiintoista, että sähköä kilpailutetaan, mutta tosiaan niin kukaan ei puhu, että siitä siirtolinjaa voisi kilpailuttaa. Kyllä mäkin tekisin paljon mieluummin kilometrin pätkän pelkkä siirtolinjaa kuin tämä voimalaitos, kun se tuottaa varmaan 5 tai 10 kertaa. Hei Arto, eikö saa vetää omaa siirtolinjaa täältä sun omalta voimalalta, saako vetää oman kaapelin himaas? Ei, ei. Onko se monopoli? Se on sitä? Ai se on kielletty? Se on kielletty. Sehän on törkeä. Ja se on kuvaava vielä, että meidän esimerkiksi vesivoimalasta ei voida myydä meille sähkö, kun siirtomaksu on niin kova, että se tulee meille itsellä liian kalliiksi käyttöön. Voi jumala. Omasta voimalasta ei kannata ottaa sähkö. Joo. Jätkät rosvoa välistä saakin. Joo. Siirtomaksu on se niin. Se on sitten monopoli. Merkelin akalle on saatava rahaa. Joo. Juu, ja kato kyllä. Ei, ja monelle muulle. Kyllä ottajia on. On, ottajia on. Ja ne istuu lähinnä siellä... Arkadian mäellä nämä ottajat. Ja joo, sitten... ja katso, ajattele, Suomessa oli monella yhtiöllä oli yksityisiä sähkösiirtolinjoja, niin valtio vaari silloin, kun Fingridi perustettiin, että ne täytyy pakkoon luonnostaa kaikki tälle monopolille. Ne purettiin kaikki, siellä oli siis satoja kilometriä yksityisiä sähkökaapeleja, ne pelkäsivät, että ne rupeaa niille vetämään rahaa. Missä on valinnanvapaus, kysyy yksi täällä. Ei semmoista ole. Joo. Ei näytä olevan raha-asioissa, ei ole valinnanvapautta muuta kuin se, että maksa meille. Joo. Niin. Tämähän on törkeitä homma. Näitäkään ei tule yhdessäkään lehdessä ja televisiokanavilla ei tule tästä sanaakaan. Ei tule. Ei näy löysitkö todella. Sieltä jotain mielenkiintoista? No kuule, tässä on sama. Nyt hän pääsee lukemaan niin rikkelästi, niin että se on, ei tässä ole mitään lisää. Joo. Hän on lukenut ne kaikki. Me voidaan sitten vielä katsomaan tuo, siis tämä on se ikään kuin se pienempi yksikkö, niin tuolla on se isompi yksikkö. Mä otan nyt tämän sitten. Joo, mä voin luovuttaa tilata sitten sen. Otatko sä tämän? Voin mä sen ottaa. Ota kaulaa ja sä näet siitä, pystyt lukemaan myös, kun laitat sen oikealle päin. Se on väärin päin sulla nyt. Oho, se oli väärin. Joo. Okay. Täältähän näkyy Arton kuva. Joo. No niin. Siis me lähdetään nyt tonne päin. Joo. Okei. Okay. Joo. Täällä on hienot urheilukentät täällä ja... Kastelu on päällä jo, näin kato, kyllä alkaa kuivamaan kentät. Ja tämähän se tilanne onkin, eli nyt on se tilanne, että meidän vesivoimalaitoksen vesi vähenee, mutta aurinkopaneeli tuottaa. Se on tosiaan yli 70% ajasta, niin se tuottaa nyt tällä hetkellä tähän sähköä. Eli se ikään kuin se käyttöaste on äärettömän hyvä. Ja se on sillä lailla, että... Mitäs se oli? Viime kuussa me saatiin jo, oliko se 5000 kilowattituntia saatiin sieltä niin kuin kuukauden. Ja se on, että vielä mä en osaa kovinkaan paljon niin kuin niistä tuotosta ja muista selittää. Joo. Tällä hetkellä tuotto on semmoinen, mikä meillä on piikki, 430 kilowattituntia päivässä. Ja nyt on esimerkiksi yli 10 päivää ollut jo aurinkopaistetta. Sori, mä käännän vaan siksi, kun tuolla on noita lapsia. Joo. Hetkeksi. Mennäänkö me vielä johonkin kohtaan? Joo. Me mennään itse asiassa tämä päävoimalaitosyksikkö katsomaan vielä.
No niin, pääpaikka onkin täällä, ihan muualla. Mutta siinä on jo se ongelma, että se on jo sitten niin paljon ison tunnelin sisällä, että mä luulen, että sä en saa yhteyttä pelaamaan sieltä. No niin, katsotaan nyt. No, kuten sanottu, niin mulla on videointi päällä. Joo, se on hyvä, että tuo. Ainakin varalta. Täällä ei tää takana oikein, täällä jo rupea pätkimään vissiin muutenkin, mutta sit just kun me mennään sinne alas, niin sieltä ei kuulu enää mitään. Joo, okei. Okay. Kommenttia. Joo? Joo. Tuski sanoo tässä näin. Ydinvoima, sähkö on pelkkää kosmetiikkaa ja valhenaamio. Tosiasiassa ydinvoima on täysin valjastettu ydinaseteollisuuden. Kyllä. Tuonkin mä luin jossakin, kyllä, joo. Tässä lukee susikoira roikiri. Joo, joo. Mäkin luin tuon jostain. Näin sinne Forssell. Näin siis on. Siis ymmärtäkää nyt, että tämä sähkö, mitä me nyt katsotaan, niin tämä on sitä, mitä myydään tällä hetkellä jo Saksan pörssissä ja tuolla. Niin 1,5 senttiä kilowattitunti, kun esimerkiksi ydinsähkön takuhinta on 11 senttiä. Eli se on 8 kertaa halvempaa tämä tapa tehdä. Ja kun jos te katsotte sitä, että miksi se on niin halpa, niin se perustuu tähän, kun ei koida mitään henkilöstökuluja, ei minkäännäköisiä huoltokuluja, ei polttoainetta, ei jätettä, ei mitään. Mikä niin tässä maksaa? Ilmaiset energiat tulee alas. Joo. Tällainen, että Instasta löytyi yhden asentajan kuvia tuosta asennusvaiheesta. Joo. Artsin veli oli kuvissa hyvin. Videoja oli katsottu myös Olkiluodon valvomossa. Seurattu sun Olkiluodon rakennusta. Olkiluodon kaverit kateuksissaan katselevat, kun niiden pata ei lämpene millään. Eikä tästä alas. Eli tästä mennään, okei. Okay. Tässä on taas meidän laatikko. Tämä on semmoinen, mikä täytyy olla, missä saada sitten tuo sähköyhtiö saa tarvittaessa voimalaitoksen alla silloin, kun on esimerkiksi huoltotöitä linjassa. Tämä on lakisääteinen, tämä laatikko. Joo, okei. Okay. Ai on Voimolan pojat seurannut siellä. Niin. Pyöreä. Niin, seuraakohan hän nyt tätäkin sitten. Totta kai. Kyllä tämä sen verran julkisuutta saa. Niinhän on aikaa saattaa olla, joo. No niin, me mennään nyt taas tämmöiseen. Joo, tää on niin. Kellariin, jossa voi katketa yhteys. Hei, mun täytyy sanoa semmoinen juttu, että mä olin ekaluokalla täällä, niin täällä oli runolausuntakilpailu täällä näin, ja mä jäin toiseksi. Mä en ihan voittanut, vaan tuon, niin saman luokan tyttö voitti, ja mä jäin toiseksi. Sitten mä olin tässä samassa koukkaassa, silloin kun mä se atominpallu elokuva ensi ilta tehtiin, niin täällä oli se näytös, oli täällä näin, ja nyt mä olin jo kolmannen kerran näissä isommissa merkissä täällä. No niin, hieno. No niin, nyt sä oot noussut pykälän ylemmän, kyllä se hienoa. Kistaa. Hienoa. Joo, mä jäin kakkoiseksi, niin nyt mä ajattelin, että nyt tähän koko ykkönen. No niin, täällä on taas vaara, että nettiyhteys katkeaa. Sitä, että joka paikka mutta katkes se tuolla maan pinnallakin kummasti. Joo, se katkee täällä. Niin. No niin. Täältä näkee nyt suoraan. Täällä on nyt esimerkiksi tällä hetkellä niin teho. Täällä on 26,5 kilowattia. Tuosta näkee. Joo. Ehkä juurnippa nappataan tässä. Mä en tiedä näkyykö se tosi. Ehkä se taitaa näkyä tässäkin. Mä en ole varhaisin, kun mä saan valo siihen. Joo. No nyt näkyy ainakin. Joo. Eli 26,5 kilowattia. Se on nimenomaan nyt ei ole mitään niin kulutussähköä. Ja täältä näkee sitten, eli tässä on nyt vastaava, mutta tässä on nyt kaksinkertaisen kaapeli sitten. Näitä me vedettiin näitä kilometrikaupalla. Tosiaan näitä, tämä oli. No muutama 100 metriä, kun veresin tätä järjempää kaapelia tuonne luokan firmaan. Tämä on myöskin minun tekemä keskus. Eli tämä on niin velipoika suunnittelija, mä olen tehnyt. Meillä on aika pitkässä jako. Ja tämä on verkkoanalysaattori, niin tuossa hiukassa on niin nyt katsotaan käytännössä, niin me tehdään. Mehän lähes kaikki koulun käyttämät sähköt. On tuolla käytössä kaikki tietokoneet ja. Että juu, lapset on Irakista.
Joo, se, täällä on se kristillinen opisto, niin siellä on tosiaan ihan tuoraan. Joo. Nehän on suoraan suvakkilla. Mutta no, kun sä katselet tätä systeemiä, niin tämä just tää on tosiaankin, niin kun sitä on niin sitten kulutussa tämmöisessä koulussa, niin katsokaa vähän näitä järeysasteita. Täällä on 125 amperin kytkimiä, 100 amperin syöttöjä, mikä flyt. Kun sitä ei sanota, että ei tämmöinen koulu kuluta, nämä on huimita tänne kouluvia sähköä. Ei ikään maailmassa uskoisi katoa. Ja nyt on kesä, että ne ei ole edes lämmitys päällä. Mm-hmm. Vai sitä sanotaan, että mitä te teet kesällä sitä aurinkosähköä enemmän kuin käytössä on, mutta kyllä kesälläkin kulutusta. Joo. Tässä juuri näitä. Joo. Joo, tää pätki, silleen mä en voinut mitään. Mut se yhdisti onneksi takaisin. Saattoi jäädä. Alakulmasta yrittää hakea yksi kuvakulma, näkee sen paneeliosa sieltä, mikä ei vielä näkynyt. Me kyllä päästään siihen ylöskin, mutta siinä on niin hankala tikapuusysteemi, että mä luulen, että tuo yksi katto riitti. Kyllä. No kyllä mä luulen, että... Niin siis lähinnä mä haluan vielä näyttää sen muuttuvan. Sitten me siirrytään sinne vesivoimalaan. Ja kuinka pitkä matka täältä on sinne vesivoimalaan? No siinä on joku parikymmentä kilometriä. Että me katkaistaan tää striimi ja niin me tehdään sitten uusi striimi, semmonen, jonka nimi on vaikka suurin piirtein näin, että Arton vesivoimala, kun tää oli tuulivoimala. Ei, aurinko. Aurinkovoimala ja tietysti. Me nähtiin kyllä tuulivoimala. Täällä on yksi tuulivoimala. Joo. No niin, selvä. Kiitos mukanaolosta ja tulkaa pian taas kanavalle, että pian tulee uutta. No niin, moi vaan ja kiitos kaikille.